niin. Herätykset kohta jäävät siviiliin. Äsken vaatteet tämän pilkin vaihtui vuosi. Noniin. Tässä alokkaat on tulossa palvelukseen ja tässä rivissä se, jolla on takki sylissä, on minä. 70 vuotta sitten. Ai. Vain naisia. Hepeneitä ja... Kenen se on? Mistä sä sait sen? Tuon vuoren petistä. Se, joka pyörityi aamulla. Ei kai se näitin takia pyöritynyt. Mut jollei se saa unta, jos sillä on tommoista tyynyn alla. No niin. Tuossa sitä rokataan. Tässä on meikäläinen tuolla oikeassa laidassa. Hyppii siinä kulkuvailla. Ja muun muassa Vede Pasanen on yhtenä soittaa uunihäkkua ja rokataan